päivää. Tervetuloa Yleisradioon. Kiitoksia. Moi moi. Moi moi. Näin, ja se on taas tullut aika Agendan ja Legendan. Ai, kuulijoita hemmotellaan taas. Tänään meillä on aiheena Sotungin lukio ja vieraaksi meille on tullut Päivi Sillanpää, Sotungin lukion rehtori. Tervetuloa Päivi. Kiitos. Meillä on Päivi pieni yllätys sulle tuossa nauhalla. Mentäisiin vuoteen 2002. Olit sitä mieltä, että meidän koulunkäynti ei mennyt ihan hirveän hyvin, että sillä keinolla ei välttämättä pääse ylioppilaaksi, mutta kuunnellaanpa. Tämä tilanne on nyt tämä, että se on hirveän huono. Ja sen takia mä ajattelin, että nyt me keskusteltaisiin siitä, että yksi vaihtoehto olisi se, että Ilkka ei enää tulisi 5. jaksolle ollenkaan, vaan lähtisi töihin. Eikö se just tärkeää, että saada niitä kursseja suorittaa? Ei, et sä saa kuin tällä tavalla. Että se ei mitään järkeä tällaisessa. Että kaveri istuu täällä jollain 5 menee niitä läpi. Vaan sillä, että hän istuu, mutta ei käytännössä varmaan edes opi mitään. Ja sitten sä vielä häiritset niitä tunteja. Ja sitä yleistä moraalia, mikä on, että teeti herättää kummastusta, tämä sun käyttäytyminen. Että näillä tällaisella Ilkka ei pääse ylioppilaaksi. Ei tee ketään muuta kuin Juki ja sinä, jolla nyt on huonosti asiat. Että kaikki muut menee. Muistatko tuommoista? No, en kyllä muista. Niitä on niin monta. No, miltä se nyt vaikuttaa? Nyt tässä on kuitenkin 2 ylioppilasta istuu tässä sun edessä. Mitä tapahtuu niin sanotusti? Kyllä minä tiesin, että teistä ylioppilaat tulee. Ei yhtään ole sitä hämmästynyt. Te olitte kekseliäitä ja osaavia ja fiksuja nuoria. Ja joskus piti vaan vähän laittaa komentoa niin, että tehtävä saatiin täytettyä. Mennään sitten vähän kuuntelemaan tarkemmin, miten tämä kouluhistoria on edennyt. Me itse asiassa tavattiin kesällä vanha oppilas Sotungin lukiosta vuonna 1984 valmistunut Aspergeria sairastava Ossi Metsälä. Ja Ossi kertoi meille hieman tästä kouluhistoriasta. Kuunnellaanpa Ossin versio. Kyllä Olli Virtanen oli minun mielestäni ensimmäinen ja paras rehtori, vaikkei siis lukion rehtori. Ja peruskoulussa oli Veikko Torkkel. Mutta kun 70-luvulla Suomessa jylläsi tällainen koulu-uudistus, että sitä ennen puhuttiin erikseen kansakoulusta, joka oli 4- tai 6-luokkainen. Sitten tuli nimeltään oppi- tai keskikoulu ja sitten vasta lukio. Niin sen takia monet ei ehkä muistakaan, että tämän koulun alkuperäinen nimi oli hyvin lyhyt, nimeltään Hakunilan yhteiskoulu. Ja se nimi muuttui sitten 2-osaiseksi vuonna 1977, eli Sotungin koulu ja Sotungin lukio. Mutta nykyään siinä on vielä sellainen vähän erikoinen välinimi kuin Sotungin etälukio, että minusta tuntuu kummalliselta, kuinka opintoja voi harjoittaa etäällä, koska silloin lukiossakin oli käytännössä läsnäolopakko. Mutta ilmeisesti tekniikka on luonut siihenkin mahdollisuudet, vaikka silloin minun lukiovuosina hyvin harhaa hörhöä kiinnosti ATK-opinnot. Se on niin valtavan nopea kehitys, tämä koko tietokoneistuminen, ja se alkoi vasta 80-luvulla. Ja etälukio on tästä oikein hieno esimerkki, että se on paikka, jossa nykyisin voi
nopeuttaa omia lukio-opintojaan. Se on raivannut sitä ajattelua, että ei oppimista tapahdu vaan jossain luokissa ja jossain tietyssä ajassa ja paikassa, vaan siihen antaa koko tämä uusi teknologia taas ihan uudenlaisia mahdollisuuksia. Pitäisikö kuunnella tähän väliin pätkä mun kokemuksista etälukiosta? Joo, Juki kävi kanssa etälukion puolella ainakin yhden kurssin. Mä oon laittanut tähän edelliseen jaksoon tämän Ruotsi 2. Nyt kun ei ole sitä suoritettu, niin ei voi mennä 3. Tämä melkein täytyy täältä nyt raakata ylimieltä. Mä muistaisin, että meillä on etälukiossa toi Ruotsi 2. Meillä on niin kuin internetin kautta voi suorittaa. Onko teillä kone kotona? Onnistuuko se? No, mä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Elikkä niin siellä on ohjeistus siitä, miten se Ruotsin kurssi suoritetaan ja sä voit olla koko ajan sähköpostiyhteydessä opettajaan. Vai niin. Jukihan yritti tenttiä viime jaksossa. 3 kertaa yrittänyt. Mutta sitten se taas jäi. Teikö sä yhtään niitä tehtäviä? Kyllä mä tein sen ruotsin. Kyllä mä tein melkein täyteen sen kirjankaan. Miksi et sä mennyt sit siihen kokeeseen? No, se meni vähän ohi. Se olikin ollut heti silloin perjantai mulle, että se on silloin varsinaisella koeviikolla. Ihan kannata luulla. Niin, no, se meni vähän ohi. Se on niinku muut junat on mennyt, tää viimeinen vaunu. Niin, eli nyt on... Kaunista. No, se oli taas yksi näitä salanauhoitettuja keskusteluja. Päivi, sanoit aika monta mahdollisuutta. Minkä takia? No ehkä niin, tämä on vähän vaikea kysymys, niin että kyllä mä sinusta näin jo heti alusta lähtien, niin että sinä olet opiskelija ja tapahtuisi aikamoinen vääryys ja huono juttu niin kuin yhteiskunnan kannalta, jos et sinä kävisi ylioppilaaksi, koska sinulla oli kaikki kyvyt siihen, mutta ei ehkä vielä niin kuin kasvu yltänyt siihen samaan, niin että sä olit niin... Etsit omaa itseäsi vielä tuolloin niin paljon, että sitten tähän koululle ei riittänyt aika eikä voimat. Niin kuin vieläkin etin. Sama jatkuu. No, eräs suurimpia muutoksia omien lukiovuosien jälkeen oli se, että lukiolaisilla oli tullut tuohon 3. kerrokseen sellainen oma, sanoisin, ylellisyystila. Meillä on nykyään oma kahvilakin siinä, tai tarkemmin siinä lukee nettikahvila, mikä olisi kuulostanut melko oudolta sanalta minun vuosinani, että mikä ihme verkkokahvila. No luuletko, että Volli Virtanen olisi saanut koululle nettikahvilan ja parvekkeen? 70-luvulla nettikahvila. No ei varmaan joo. Ei, mutta Olli oli hyvin aikaansaava ja ihminen ja sai erittäin paljon niin koulu eteen sellaista, mitä moni muu ei olisi saanut. En ole ihan välttämättä niin kuin, usko siihen, niin että tällainen opiskelija, joka vaan pelkästään keskittyy niin lukemiseen ja tekemiseen ja hyviin numeroihin ja siihen pärjäämiseen, niin että ne välttämättä on niitä taitoja, mitä elämässä sitten myöhemmin tarvitaan. Koska niin otetaan nyt esimerkkinä tällainen kuin jakamisen taito, niin että miten tärkeää se on, niin että ei panttaa niitä omia tietojaan ja osaamistaan, vaan osaisi jakaa niitä toisille. Sitten toinen on sellainen kuin hyvä käytös, niin että kyllä silläkin on suuri merkitys. Samaa mieltä ehdottomasti. Ehdottomasti samaa mieltä. Kyllä. Loppujen lopuksi tehän olitte ihan hyvä käytöksessä siinä. Että... Mukaan, joten lähtekää mun mukaan! Tahaa ja tukaa! Kaikki mitä ottaa, pitää myöskin maksaa! Ja, aina ei oo helppoa, mut silti pitää jaksaa! Itsestänne ajatelkaa, olette sen velkaa! Todellakin! Kädet ilmaan! Minä vaan tunnen olevani ikuinen lukiolaispoika täällä, niin kuin aika olisi pysähtynyt minussa. On se meillä vähän sama fiilis. Niin. Hyvä juttu, että... Niin, hyvä ja huono. Niin, Hyvä ja huono ehkä. Onko sit huono asia näin 30-vuotiaana tuntee olevansa lukiolaispoika? On se vähän surullista. No mitä päiviä jää muistelemaan? Se jää eläkkeelle joskus. Ehkä ensi vuoden jälkeen. Mitä on parhaita muistojia lukiosta, Sotungista? Meidän lisäksi.
No yleensä voisi sanoa, että opiskelijat, opettajat, koko se yhteisö, niin että me ollaan sotunkilaisia ja vaan me ymmärretään, mitä se sotunkilaisuus on. Kiitos Päivi vierailusta. Me nähdään taas ehkä 10 vuoden päästä linnassa tai linnan juhlissa. Onko sulla vielä perhettä? Mulla? Niin. On mulla vielä mutsia fai. Ei ole lapsia. Ei ole lapsia. Luojan kiitos. Tosta kyllä. Joo, tästä pääsee. Joo. No mutta Okei. hei niin. Joo. Nähdään. Nähdään. Joo. Moi. No niin, moi. Moi.